Hyi. Mitäkö hän tekisi? Ah, taidanpa lukea lehden. Mitä lehellä on? Oh, ei! Kamalia uutisia. Kammoittava röyhteisiä iskee jälleen. Kammoittava röyhteisiä nähty tänään, ei rasa. Ja kammoittava röyhteisiä on sellainen, joka juuri meitä virkamiehiä painostaa etenkin. Me olemme tukalassa asemassa. Kammoittava röyhteisiä iskee milloin tahansa. Se vaanii meitä missä tahansa. Et koskaan tiedä, mistä hän iskee. Se on hirveetä. Hermoni menevät riekaleeksi. Rakkaat aivon, älkää surkastuko. Rakkaat aivon, älkää surkastuko. Verenkierto saattaa tyssätä nyt justiin. Mitä teen? Mitä teen? Mitä teen? Tukkani saattaa nousta pystyyn. Kikkaroille. Minä olen kauhuissani. Onneksi on rauhoittavaa luettavaa, kuten tämä maan mainio hipsovarvasen näköinen hammas, jonka tämä nyt tässä lukaista justiin. Se varmasti rauhoittaa. Ei! Mitä minä sanoin? Kauheata! Tuli tässä vaan mieleeni, että tämä alituinen kamoittavan röyhtäisiän pelkääminen on saattanut muuttaa niin kovin edullisen ulkomuotoni. Ehkä jo hieman rapistuneemmaksi. Täytyypä tarkistaa. Voi ei. Kauheata. Oh hei, persi nukahtaa vaan, ei auta. Kammoittava röyhteisiä voi iskeä juuri silloin. Vai kyllä haukututtaa. Olen niin hermoissani, että taitanpa vetää sitä hermosavut. Se oli jälleen hän. Kamalta. Ei vaan. Kyllä silti hermosauvut täytyy vetää kaiken uhallakin. Ai, ai, ai. Eipä ollutkaan. Haukkasitte kapallisen vääriä luuloja. Luulitte vissiin, että hän on siellä. Ei hänkään nyt sentään joka paikkaan ehdi. 1-0. Minähän tässä aviolla olen.